No niin, tässä on tummaa, ei olekaan kuin amberi, edellinen näiden oli tumma, jonka muistattekin ehkä eri jaksosta, mutta tässä on nyt Amore Amber Alien Italian Job Panimolta. Tämä Panimohan Etelä-Afrikkoa, niin kerrotaanko tässä? Mistä päin tää oli, mä en nyt muista ulkoa. Ei sanota. Joo, ja tämä on perheen punapää ja kaikkein kaunein kai näistä. Toisin kuin Pilsneriserkku, tämä on vähän suorasukaisempi. Ja semmoista tässä sitten joo. Kyllä, amore tarkoittaa rakkautta. Värihän on tommonen punainen tosiaan, niin kuin arvaa, saattaa nimestä arvata. Ja tää on voittanut jonkun 2019 kepukilpailun tuossa kaulassa. Lukee 5% ja 3,40. Ja tässä on käytetty ainesosina humalaa, hiivaa, vettä ja maalasta. No niin, eli tosta sitten nuuhkasta aika maltainen tuoksu. Tämähän oli näitä maaliskuun kepupaketin kepuja, joten viimeisiä melkein varmaan siitä paketista. Kaupasta löytyi vähän lisää tuossa täydennystä ja nyt on ilmeisesti uusi paketti taas matkalla onneksi. Pari kuukautta tuossa meni ohi noin herkkukeput. Joo, maistetaan sitten. Aika maltainen, ehkä vähän turha maltainen omaan makuun. Ei paha. Lähtevä hiilihapokas itse asiassa. Se ei kyllä kuohunut hirveästi kaadettaessa. Tuommoinen oikein juotava kyllä, että ehkä vähän turhan maltainen oma maku, niin kuin sanoin. Semmoinen 3/5 hyvä amperi kyllä, mutta ehkä itse ostan eri merkkiä mieluummin.